Minä tulin uskoon 57 syksyllä Tarmo Pohjolan pitämässä lastenkokouksessa. Olin silloin 5-vuotias. Ja sen jälkeen näitä saarnoja olen kuullut monet kerrat. Ja aina ne sykähdyttää ja jotenkin panee miettimään, että hän on kuitenkin tulossa takaisin. Minä en osaa saarnata eikä täältänä siihen pysty, mutta jotenkin ajatuksia luetaan yhdessä Raamatusta. Toivon, että otatte Raamatut esille ja autatte minua sitten näiden kohtien lukemisessa. Ajatukset pyörivät lähinnä sen ympärillä, että millä tavalla Jeesus kohtasi ihmisiä. Kun hän kulki Galilean meren rannoilla, järven rannoilla, ja hän tapasi siellä Pietarin ja Andreaksen, niin hän sanoi heille, että seuratkaa minua. Ja hän sitten jatkoi, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. Että hän ei halunnut heistä vaan seuraajia, mutta hän halusi myös kalastajia. Eli kun hän kutsuu opetuslapsiaan ja kutsuu minut ja kutsuu sinut, niin yhtä lailla hän siinä yhteydessä esitti sinulle tämän tehtävän, että minä teen sinusta ihmisten kalastajan. Ja sitten kun Jeesus kulki opetuslasten kanssa, niin siinä he oppivat sitten näkemään sen, millä tavalla näitä ihmisiä kalastetaan. Yleensä Jeesus kohtasi hyvin suuria kansanjoukkoja ja opetti heitä. Ja näitä kertomuksia tietysti on sitten evankeliumeissa. Mutta siellä on myös ihan yksittäisten henkilöiden kohtaamisia. Ja näistä minä nyt haluaisin, että me luetaan yhdessä muutamia kohtia. Lähdetään Johanneksen evankeliumin 3. luku. Ja 5. jae, ja luetaan alkuun siitä tuonne 19. jakeeseen asti. Tässä kertomuksessa Jeesus tapaa syykkärin kaivolla samarialaisen naisen, mutta kuka voisi aloittaa tästä lukemalla muutamia jakeita? Se oli Johannes 3:5 ja siitä eteenpäin jakeeseen 19 asti. 4:5. Eikö se ole 3? Joo, kun 4:5. Se on joo, nyt anteeksi. Minä tuli syykkäri nimiseen Samarian kaupunkiin, joka oli lähellä sitä maa-aluetta, minkä Jaakob oli antanut pojalleen Joosefille. Ja siellä oli Jaakobin lähde. Kun nyt Jeesus oli matkasta väsynyt, istui hän lähteen reunalle ja oli noin 6. hetki. Niin tuli edes Samarian nainen ammentamaan vettä. Jeesus sanoi hänelle, anna minulle juoda, sillä hänen opetuslapsensa olivat lähteneet kaupunkiin ruokaa ostamaan. Niin Samarian nainen sanoi hänelle, kuinka sinä, joka olet juutalainen, pyydät juotavaa minulta samarialaiselta naiselta, sillä juutalaiset eivät seurustele samarialaisten kanssa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jos sinä tietäisit Jumalan lahjan, ja kuka se on, joka sinulle sanoo, anna minulle juoda, niin sinä pyytäisit häneltä, ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Nainen sanoi hänelle, Herra, eipä sinulla ole ammennusastia, ja kaivo on syvä. Mistä sinulla sitten on se elävä vesi? Et kai sinä ole suurempi kuin meidän isämme Jaakob, joka antoi meille tämän kaivon ja joi siitä hän itse sekä hänen poikansa ja karjansa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jokainen, joka juo tätä vettä, janoaa jälleen, mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se ei ikinä janoa, vaan se vesi, jonka minä hänelle annan, tulee hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Nainen sanoi hänelle, Herra, anna minulle sitä vettä, ettei minun tulisi jano, eikä minun tarvitsisi käydä täällä ammentamassa. Vieläkö 19? Joo. Niin Jeesus sanoi hänelle, mene kutsu miehesi ja tule tänne. Nainen vastasi ja sanoi, Herra, ei minulla ole miestä. Jeesus sanoi hänelle, oikein sinä sanoit,
ei minulla ole miestä, sillä viisi miestä sinulla on ollut, ja se, joka sinulla nyt on, ei ole sinun miehesi. Siinä sanoi totuuden. Nainen sanoi hänelle, Herra, minä näen, että sinä olet profeetta. Voisiko joku jatkaa jakeesta 25:30? Hyvä. Joo, 25. Joo, joo. Ja 30. Nainen sanoi hänelle, minä tiedän, että Messias on tuleva, hän, jota sanotaan Kristukseksi. Kun hän tulee, ilmoittaa hän meille kaikki. Jeesus sanoi hänelle, minä olen se, minä, joka puhun sinun kanssasi. Samassa hänen opetuslapsensa tulivat, ja he ihmettelivät, että hän puhui naisen kanssa. Kuitenkaan ei kukaan sanonut, mitä pyydät, tai mitä puhelet hänen kanssaan. Niin nainen jätti vesiastiansa ja meni kaupunkiin ja sanoi ihmisille, tulkaa katsomaan miestä, joka on sanonut minulle kaikki, mitä minä olen tehnyt. Eihän se vain liene Kristus. Niin he lähtivät kaupungista ja menivät hänen luoksensa. Joo. Tässä oli hyvin mielenkiintoinen kertomus siitä, että millä tavalla Jeesus kohtasi naisen täällä matkalla kaivalla. Nainen ei tuntenut Jeesusta, niin kuin monet henkilöt, joita Jeesus kohtasi, niin tiesivät etukäteen, että kuka oli kyseessä. Mutta tässä tapauksessa nainen oli semmoinen, että hän ei tiennyt Jeesuksesta. Hän tiesi, että Messias oli tuleva, mutta hän ei tiennyt, että tässä on Messias. Itse Jeesus johdatti asiat keskustelussa sillä tavalla, että hän jopa paljasti sen, että hän on tämä Messias. Ja nainen oli ensimmäinen henkilö, jolle Jeesus hän suoraan sanoi opetuslapsilleenkaan, hän ei sitä sanonut tässä vaiheessa vielä suoraan, että hän on Messias. Eli hyvin taitavasti hän käsitteli tätä naista. Ja mun mielestä niin kun, tämä keskustelu aukesi erinomaisesti sillä pyynnöllä, että anna minulle minun juoda sinun astiastasi. Ja keskustelu jatkuu niin kauan, kunnes nainen löysi todella Jeesuksen pelastajana. Lisäksi, kun hän meni sinne kaupunkiin syykkariin ja kertoi, mitä Jeesus oli hänelle kertonut, niin suuri osa kylästä ja kaupungista tuli uskoon. Avain tähän naisen luottamuksen voittamiseen oli, kun Jeesus pyysi naiselta palvelusta. Ja siitä alkoi tämä keskustelu. Ja Jeesus välillä ohitti naisen kysymykset ja jätti ne oman arvoonsa ja vei häntä tälle paikalle siihen, että hän tiesi olemansa syntinen ja tarvitsemansa pelastusta. Tässä kannattaa kiinnittää huomiota myös siihen, että nainen oli samaria. Ja vielä samarialainen ja nainen, joita yleensä juutalaiset eivät halunneet kohdata missään. Ja vielä vähemmän samarialaisia naisia. Löytyykö tässä yhtäläisyyksiä tähän päivään? Onko meillä henkilöitä tai kansanryhmiä, joita me ei haluta tavata? Joiden kanssa ei haluta keskustella? Joita ei haluta lähestyä? Jeesus ei jättänyt naista yksin kaivalle, vaan hän halusi keskustella. Pitäisikö meidän tehdä samaa? Nainen tuli kaivolle poikkeukselliseen aikaan. Hän tuli ihan keskipäivällä. Todennäköisesti syy siihen oli se, että hänen elämänsä ja menneisyytensä oli sellainen, että hän ei pystynyt edes oman kaupungin ihmisiä tapaamaan. Kuten luin tuossa, niin hänellä oli viisi miestä ja kuudes, ja sekään ei ollut oma. Tänäkin päivänä on varmasti tämmöisiä henkilöitä meidän lähipiirissä, joilla menneisyys on hyvin rankka monellakin tavalla. Onko turhaa kohdata tällaisia? Ei todellakaan. Pelastus on tarkoitettu kaikille. Niin kuin Johannes 3:16
sanotaan, niin se myöhemmin tulee erässä kertomuksessa mukaan. Toinen kertomus ei lueta sitä, tässä me muistamme sen, kun kansanjoukko kulki Jairuksen kotiin ja siellä Jeesus kohtasi tämän verenvuodosta kärsivän naisen, somat Markuksen evankeliumin 5. Toi mukaan se on oikea paikka. Mutta siellä kuitenkin nainen tiesi, että kun minä pääsen koskettamaan Jeesuksen viittaa, niin minä tulen terveeksi. Hän tiesi Jeesuksesta. Hän tunsi Jeesuksen. Mutta hän salaa kuitenkin halusi ehkä näistä puhtaussäännöistä johtuen niin, esiintyä niin kuin tuntemattomana. Mutta Jeesus ei jättänyt asiaa siihen. Vaan hän halusi kuitenkin nähdä tämän naisen ja kuulla hänen uskonsa. Roomalaiskirjassa sanotaan, että jos sinä suullasi tunnustat, että Jeesus on Herra, ja sydämessäsi uskot, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, olet pelastunut. Jeesus vei tämänkin naisen kohtaamisen siihen tilanteeseen asti, että hän tunti sullaan Jeesuksen Herraksi, vapahtajaksi, parantajaksi. Jeesus sanoi hänelle, että tyttäreni, uskosi on parantunut sinut, mene rauhassa, sinä olet päässyt. Luen sitten pikkusen pätkän tuosta Johannes 2.1, eli kun Jeesus kohtasi hyvin erikoisessa tilanteessa tämmöisen henkilössä kuin Nikodemus. Fariseusten joukossa oli Nikodemus-niminen mies, juutalaisten neuvoston jäsen. Hän tuli yöllä Jeesuksen luo ja sanoi, rappi, me tiedämme, että sinä olet Jumalan lähettämä opettaja. Ei kukaan pysty tekemään sellaisia tunnustekoja kuin sinä, ellei Jumala ole hänen kanssaan. Jeesus vastasi hänelle, totisesti, jos ihminen ei synny uudesti ylhäältä, hän ei pääse näkemään Jumalan valtakuntaa. Kertomus jatkuu sitten hyvinkin pitkälle, ja siellä tulee muun muassa tämä, sanotaan Uuden testamentin yksi lainatuimmista jakeista, Johannes 3.16. Jumala on rakastunut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jotta yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen sen elämän. Ja monta muuta hyvin tärkeää jaetta on tässä, mutta ei lueta kaikkia, koska aika melko pian sitten loppuu. Nikodemuksessa Jeesus kohtasi vilpittömän etsijän, joka tuli hänen luokseen yöllä. Vähän erikoinen kohtaamisaika. Voitaisiin ajatella niin, että Jeesus kansanjoukkojen keskellä oli päivisin niin varattu, että jos halusi kunnon opetuksen ja keskustelun, niin täytyy tulla yöllä. Ehkä tämä oli motiivi siihen, mutta toinen voisi olla se, että Nikodemus tämmöisen suuren neuvoston vetäjänä tai jäsenenä niin vähän pelkäsi sitä, että uskallaako hän tulla Jeesuksen luo. Ja hän paljastuu sitten Jeesuksen seuraajaksi mahdollisesti. Mutta joka tapauksessa oli syy mikä tahansa, niin keskustelu päättyi siihen, että Nikodemuksessa tuli Jeesuksen seuraaja. Se näkyy kahdessa eri raamatun kohdassa, Johannes 7.50, jossa suuren neuvoston edessä hän puolusti Jeesuksen tekoja temppelissä. Ja sitten kun Jeesusta oltiin hautaamassa, Johannes 19.39, hän oli auttamassa siellä, toi näitä voiteita sinne. Eli hänestä tuli Jeesuksen, hänestäkin tuli Jeesuksen seuraaja. Sitten on vielä yksi kertomus, vähän surullisempi, Luukas 18.18 ja siitä eteenpäin. Muuan korkeassa asemassa oleva mies kysyi Jeesukselta, mitä minun pitää tehdä, hyvä opettaja, että perisin ja kaikki sen elämän. Jeesus vastasi hänelle, miksi sanot minua hyväksi? Ainoastaan Jumala on hyvä, ei kukaan muu. Käskyt sinä tiedät, älä tee aviorikosta, älä tapaa, älä varasta, älä todista valheellisesti, kunnioita isäsi ja äitiäsi.
Kaikkea tätä olen noudattanut nuoresta pitäen, vastasi mies. Tämän kuulisaan Jeesus sanoi, yksi sinulta vielä on tekemättä. Myy kaikki, mitä sinulla on, ja jaa rahat köyhille, niin sinulla on aare taivaassa. Tule sitten ja seuraa minua. Mun mies kuuli tämän. Hän tuli murheelliseksi, sillä hän oli hyvin rikas. Tämäkin mies tunsi Jeesuksen entuudestaan. Ja jo aloituskysymys paljastaa sen, että hän epäili, että riittääkö kaikki se, mitä hän oli tehnyt tähän mennessä pelastumiseen. Hän oli noudattanut uskollisesti, tunnollisesti lain käskyjä, mutta hän itsekin tunsi, ettei se riittänyt. Mitä minun pitäisi vielä tehdä? Se on toisaalta ihan väärä kysymys, koska hän sanoi, että teoilla me ei päästä perille taivastavaltaan. Mutta Jeesus hienosti kuitenkin johti häntä siihen, että missä hän oli kiinni. Jotain häneltä puuttuu, että hän perisi ihan kaikki sen elämän. Ja se oli, jotta hänestä oli tullut sitten Jeesuksen seuraaja. Hän oli kiinni rikkauksissaan, eikä pystynyt luopumaan niistä. Hän luotti enemmän siihen, mitä hän omisti. Hän ei oikeastaan tarvinnut mitään, vaikka hän tunsi, että hän kuitenkin tarvitsi jotain. Ja toisaalta, niin kuin äsken sanoin, niin tämä omaisuudesta luopuminenkaan ei olisi johtanut pelastukseen. Ja Jeesus sanoikin sen vaan sen takia, että hän luopuisi siitä, mutta tulisi sitten hänen seuraavaksi. Hän oli kiinni rikkauksissa. Meillä voi olla monenlaisia asioita, joissa ollakin, josta ei olla valmiita luopumaan. Meidän täytyy kuitenkin luopua, että me voidaan tulla Jeesun seuraajaksi. Tiituksen kirjassa sanoo, että hän pelasti meidät, ei meidän hurskaiden tekoimme tähden, vaan pelkästä arvosta. Et teot ei riitä. Vain se, että meistä tulee Jeesuksen seuraajia. Ja sittenkin vielä niin, että meistä tulee sitä ihmisten kalastajia. Kannattaa lukea näitä kertomuksia. Uudessa testamentissa monta muutakin kertomusta, joissa nähdään millä tavalla Jeesus kohtasi ihmisiä. Sitten on tietysti paljon apostolien teoissa ja kirjeissä lisää kertomuksia, millä tavalla ihmiset tapasivat, tai nämä apostolit tapasivat ihmisiä ja millä tavalla he johtivat heitä Jeesuksen yhteyteen. Tämä on kuitenkin yksi meidän tehtävistä, päätehtävä. Ja ensi kädessä siinä meidän lähipiirissä, ei aina maailman ääriin asti, vaan niiden keskellä, joiden parissa me elämme, olemme ja liikumme työelämässä, perhe-elämässä. Se ei ole se helpoin paikka, mutta joka tapauksessa kyllä jostakin ihmiset lukee meistä sen, että meillä on jotakin muuta kuin heillä. Vaikka se et koskaan ihmisille puhuisi uskostasi, niin siitä huolimatta se, että sä elät uskollaisena, niin se näkyy. Ja toisaalta paljon parempi, että se näkyy, kuin se, että sä puhut, jos puheet ei vastaa sitä, mitä sinä teet. Siunausta sinulle, siskoni ja veljeni, Jeesuksen seuraan ja ihmisten kalastajana. Aamen.